Ennen kuin menen kysymyksiin, niin mä tuon esille jotain tuotantoon liittyviä asioita. Eli tällä hetkellä se mikki, mitä mä käytän, Blue Yeti, tarvitaan tuolla muun TVn puolella. Ja kyseessä on siis semmoinen, mitä mä aina pidän itselleni käytän, kun sitä ei tarvita mihinkään. Eli mennään tämän webkameran mikillä ja koittakaa kestää. Keijo Keltasir kysyy mielipiteesi ylikansoittumisesta ja sen tuomista ongelmista moderniin yhteiskuntaan. Ylikansoittumiseen liittyen se on aika monikerroksinen ongelma. Ja siihen liittyy tosi monia puolia, mikä nyt ei välttämättä mikä ihan hirveä ylläri. Ja se on myös ehkä vähän semmoinen aihe, mitä voi olla vaikea käsitellä sen takia, mutta mennään hyvin yleisellä tasolla. Yksi tietenkin, mikä mun pitää ottaa ehkä esille, on se, että sen lisäksi, että meillä on ylikansoitusongelma, niin meillä on semmoinen ongelma, tai siis se on itse asiassa on semmoinen asia, että kun jos me lähdetään torjumaan ylikansoitusta, niin se tulee tosi paljon enemmän isompana ongelmana. Eli tämä on väestöpyramidin vähän niin kuin nurinkuurin meneminen. Eli kaikista tervein väestöpyramidi, mikä olisi mahdollista, mikä olisi sellainen utopia, mikä olisi paras unelma ikinä, on sellainen, että meillä on yläpäässä, eli vähiten, ikääntyneitä ihmisiä, ja meillä on alapäässä nuoria ihmisiä hyvin paljon. Tämä on kaikilla mahdollisissa yhteiskunnan malleissa, kaikissa mahdollisissa paras asia yhteiskunnalle. Miksi? No sen takia, että koska kaikki nuoret ihmiset, kaikki muut ovat niitä, ehkä ei tietenkin liian nuoret, on taas myös tietyllä tavalla ikään kuin rasite. Tämä on hyvin isossa lainausmerkeissä sen takia, että koska kaikki resurssit, mitä siihen käytetään, tulee moninkertaisesti takaisin, kun he ovat aikuisia. Se käänteisesti, jos ei anneta resursseja, niin se rasittaa moninkertaisesti. Eli tosi pienellä investoinnilla siinä alkuvaiheessa voidaan saada hyvin, hyvin paljon, tai jäädä hyvin paljon plussan puolella. Mutta sitten jos puhutaan tosiaan siitä yli 18-vuotiaista, niin he käytännössä tekevät kaikki työt. Ja siis siitä sitten se niinku menee siihen ehkä joku 50, no 65 periaatteessa. Ja myös oikeastaan se, että tietenkään tämä ei ole ihan silleen, että menisi ihan isoissa köntissä tai että sillä olisi kauheasti merkitystä, että kuinka paljon nelikymppisiä, kuinka paljon nuoria, mutta sekin on oma dynamiikkansa, mutta paljon enemmän on merkitystä tosiaan sillä, kuinka paljon on yli 65-vuotiaita ja sitten nuorempia ihmisiä. Ja se on se, että jos koskaan mietitään, mitä puhutaan kestävyysvajalla, niin tämä on aika paljon liittyy siihen. Ja nyt jos me puhutaan sitten ylikansoituksesta, niin siihen tulee se, että jos me pyritään jollakin tavalla hillitsemään syntyvyyttä, niin me lisätään tätä ongelmaa. Ja tämä ongelma on taloudellinen katastrofi, mutta se on myös sosiaalinen katastrofi, koska se johtaa, tietenkin näissä on myös niin kuin aika paljon päällekkäisyyttä, kun on taloudellinen katastrofi, niin se myös aiheuttaa sosiaalisia ongelmia. Eli vaikka se, että on työttömyyttä. Ja jos nuoria ihmisiä varsinkin on työttömänä hyvin paljon, se johtaa kaikenlaiseen radikaaliin liikehdintään, jota Suomessakin näkyy tällä hetkellä. Ja sen takia valtiolla on intressinä, ja yhteiskunnalla myös, mutta minkä takia meillä on erilaisia järjestelmiä, jotka pyrkii lisäämään syntyvyyttä, kun se on hyvin suuressa laskussa. Ylipäätänsä se, että lapsia halutaan tai tehdään, niin menee koko ajan myöhemmälle ja myöhemmälle iällä. Ja määrät vähenee tietenkin myös hyvin paljon. Ja tämä on itse asiassa semmoinen, joka ylikansallisesti kun mietitään, niin Se on sinällään vähän niin kuin jo kontrollissa, koska me katsotaan kaikkia yhteiskuntia, jotka saavuttaa tietyn hyvinvoinnin tason, niin syntyvyys suurin piirtein automaattisesti aina laskee. Ja tässä on syynä tietenkin hyvin monia asioita. Yksi on se, että yhteiskunnassa pärjääminen ei nojaa siihen, että sun lapset huolehtii susta. Eli on järjestelmiä, jotka käytännössä
niin kuin vanhainkodit, kaikki tämän tyyppiset asiat, jotka pitää huolta, on sosiaaliturvaa muodossa tai toisessa, ja myöskin saat apua, vaikka sun lapset ei auta sua, tai sulla on oma asunto, missä voit olla ja muuta. Ja sen takia esimerkiksi Suomessakin ei ole niin Suomessakaan ei ole niin vahvaa sellaista perhekulttuuria, mitä muissa maissa on, ja se johtuu just siitä, että muissa maissa ei ole niin hyvää sosiaaliturvaa ja muita, ja joudutaan nojaamaan perheeseen paljon enemmän sosiaaliturvan takia, jonka takia on vähän niin pakko pitää välejä perheeseen, koska voi tapahtua aika ikäviä asioita. Ja sitten sitä niin kuin pidemmän ajan muodossa, niin kuin, pidemmässä ajassa, kun näin on eletty ja oltu tällaisessa kulttuurissa, niin se on muodostanut myös tämmöisiä traditioita ja muita, jotka pitää sitä kasassa. Eli se, että ihmiset ei välttämättä ajattele kovin rationaalisesti, tai sekin on osa-ajatteluna, mutta ikään kuin otetaan annettuna, että totta kai mun pitää huolehtia mun vanhemmista, totta kai niin kuin, nämä on, niin kuin, tai aina vanhemmat ihmiset on tosi tärkeitä ja muita. Sitten tulee semmoisia tiettyjä arvoja ja muita muodostuu vähän niin kuin väkisin. Ja se menee paljon diipimmälle tasolle kuin mitä sit se on esimerkiksi Suomessa. Ja tämä on suurin piirtein nähtävissä kaikissa maissa. Tietenkin sitten jos joku, jossain maassa tulee joku hyvinvoinnin taso, niin jos tämmöinen kulttuuriperinne on ollut olemassa, niin tietenkään se ihan heti häviää, mutta pikkuhiljaa. Se näkyy myös siinä, että kuinka nuorena tai vanhana muuttaa pois kotoa. Mutta sitten myös se, että ylikansoittumisen lisäksi meillä on tämä ilmiö, missä yksi ihminen vie paljon enemmän resursseja kuin toinen. Eli vähän niin kuin, että yksi suomalainen vastaa 20 tai 15 kiinalaista. Siinä, että no ehkä ei, no periaatteessa siinäkin, että jos miettii elintarvikekäyttöä. En mä usko, että kukaan suomalainen syö yhtä paljon kuin 15 kiinalaista, mutta tietyllä tavalla ne kaikki elintarvikkeet, mitä käyttää, siis semmoista ikään kuin turhaakin syömistä, eli kun syödään jotain ilman, että silloin tarkoitusta niin vaan saada energiaa, jotta voi jaksaa päivän läpi. Eli syödään herkkuja ja muita, jotka tulee eri puolilta maailmaa ja tämän tyyppistä. Ja sitten sen energian käyttö, että on auto, on oma kotitalo, on sauna. Sen oma kotitalon lisäksi sauna on ihan älytön energiasyöppö, josta käyttää paljon. Ja sitten tietenkin se, että on ylipäätänsä kaksi kotia. Eli on mökki, joka on toinen omakotitalo ja tämän tyyppisiä asioita. Plus tietenkin se neliömäärä, mitä on ihan älytön verrattuna siihen, missä neliömäärässä joku muu saattaa elää. Ja nämä asiat tuottaa sen, että yhden suomalaisen syntyminen vastaisi vaikka, mä nyt käytän kiinalaisia esimerkiksi, mutta se ehkä ei ole enää niin hyvä pointti, mutta jos sanotaan, että vastaisi niin 20 köyhemmän maan kansalaisen syntymistä tai jopa 40 tai jopa 60, riippuen nyt siitä, että minkälaisista suomalaisista puhutaan sen energian käytön suhteen ja resurssien käytön suhteen. Jos me siis ajatellaan ylikansattomista siitä näkökulmasta, että meillä menee maapallon resursseja. Ja resursseja tarkoittaa sitä, että mitä enemmän syntyy ihmisiä, niin sen enemmän pitää olla ruoantuotantoa, mutta sitten ruoantuotanto vaatii paljon sellaisia asioita, mitä ei kauheasti voi lisätä välttämättä. Eli tietenkin se, että meillä ei ihan loputtomasti ole pinta-alaa, jossa pystyy viljellä tehokkaasti. Totta kai teoriassa mistä tahansa voi viljellä, mutta se ei välttämättä tuota mitään järkeviä tuloksia. Ja sitten se, että mitä me viljellään. Edelleenkin tämä on niin kuin kiistaton fakta, ja tästä halutaan jankuttaa, vaikka mä en näe mitään, ymmärrä vieläkään, että mitä siitä voidaan jankuttaa, koska siinä on niin paljon asioita, että pitäisi olla itsestään selviä. Eli se, että meidän pitäisi enemmän viljellä pinta-alasta ihmisille ravintoa, eikä eläimille ravintoa, jota me sitten syödään. Mutta ei ole mitään uusia asiaa, että kiistattomista faktoista jaksotaan jankata, koska se jollakin tavalla silleen, nyt mun pitää hyväksyä tällainen arvomaailma, joka ei ole mun arvomaailma, vaikka kyseessä on faktuaalinen asia. Ja samaan aikaan myös
se on ehkä vähän semmoinen paljon turhempi keskustelu aihe alkaa puhua siitä, että miten meidän pitäisi optimoida kasvisten kasvattamista, kun paljon suurempi ongelma on se, että me kasvatetaan suoraan eläimillä. Eli totta kai, jos me vähennetään sitä, niin sitten me voidaan alkaa keskustella vielä paremmin siitä, että miten meidän pitäisi optimoida tätä vihannesta ja muiden niin kuin kasvattamista. Että kuinka paljon meidän kannattaa kasvattaa lehtisalaattia versus, että me kasvatettaisiin viljaa tai jotain muuta tällaista. Mutta siihen liittyen itse asiassa vilja on ihan älyttömän niinku tehokas asia. Ensinnäkin se sisältää ensinnäkin ihan vitusti energiaa ja toiseksi, tai no vitusti energiaa, mutta siis enemmän energiaa kuin vaikka lehtisahat. Mutta ehkä vielä soija ja sen lisäksi. Mutta siis se, että sen käyttötarkoitukset on lukuisat, mihin sitä voi käyttää. Ja tietenkin taas kerran se, että puhutaan siitä, että eläimille kasvatettavaa ravintoa pitäisi vähentää. Ei, jos sä haluat nähdä maailman sellaisena, että eläimiä yhä on ja niitä käytetään, niin ei se tarkoita, että ei niitä voi olla käyttämättä. Tarkoittaa vaan sitä, että me vähennetään. Kuinka vitun vaikea käsitä, että tämä on vähennetä, vähennetään. Ei tarvitse syödä 0,5 kiloa lihaa päivässä. Vähennetään. Vähennetään sitä. Eli toisin sanoen, musta tuntuu, että ylikansoitukseen liittyen meillä on aika vähän asioita oikeastaan, mitä meidän tarvii suoranaisesti tehdä siellä ylikansoitukselle itsessään. Ja mä en edes tiedä, mitä ne... No siis okei, yksi selkeät asiat on ehkäisy esimerkiksi. Ja vielä selkeämpiä asioita on maksuton ehkäisy. Tai vähintään halpa ehkäisy. Ja sitten myös tietenkin purkaa niitä myyttejä, mitä liittyy ehkäisyyn. Ja tietenkin sitten myös ehkäisyn lisäämisen kautta niin vähentää kaikkea muitakin asioita, vähentää esimerkiksi seksuaalitauteja. Ja, niin. Ja sitten se, että ylipäätänsä saa ihmiselle läpi sitä, että minkälaista, tai niinku, et saa läpi ehkä se, että seksi on ihan normaali osa elämää. Ja siinä ei mitään ihmeellistä käytännössä. Ja nähdään esimerkiksi Yhdysvalloissa, tämmöisissä alueissa on hyvin paljon uskonnollisuutta, että siellä on hyvin paljon teiniraskauksia. Mitä käytännössä enemmän seksiä halutaan kontrolloida, mitä vähemmän ehkäisyyn ja panostetaan sen takia, koska seksin kontrollointi ja ehkäisyvälineiden puute on jollain ironisella jännällä tavalla sama asia, niin sitä enemmän teiniraskauksia, sitä enemmän äitikuolleisuutta. Ja Yhdysvalloissa, mä muistan, että oli ainakin uutinen vähän aikaa sitten, Yhdysvallat äitikuolleisuus. Äitikuolleisuus kaksinkertaistunut Texasissa. Yhdysvaltain Texasin äitikuolleisuus on kehittyneen maailman suurin. Siellä toimii hyvin tämä konservatiivisuus ja uskonto. Tämä on sellainen suora asia, mitä ylikansoitukseen voi puuttua. Mutta sitten se, että jos mietitään muita keinoja, niin ei niitä oikein ole. Totta kai meillä on idiootteja, jotka on silleen, että jos me tehtäisiin niin, että Afrikkaan ei laitettaisi yhtään rahaa, niin ehkä se voisi auttaa. Ja sitten tietenkin unohdetaan taas kerran faktoja, koska faktat on vaikeat asiat, että afrikkalaiset ympäri maailmaa siirtää paljon enemmän rahaa kuin länsimaat niin kuin antaa olla niin kuin kokonaisuudessa. Kaikki ikinä, mikä raha annetaan Afrikan mantereelle, mille tahansa maalle kehitykseen, on kokonaisuudessaan vuoden aikana pienempi kuin mitä afrikkalaisilta, jotka on ympäri maailmaa töissä esimerkiksi, siirtää rahaa sinne. Mutta joo, pikku fakta. Fakta on turhaa häiritä omaa ajattelumaailmaa. Mutta joo, siis ratkaisu ei ole se, että me aiheutetaan, tai niinku, okei, siis joo, voidaan ajatella, että se ehkä tekisi jotain. Meidän periaatteessa me oltaisiin monikertaisesti tehokkaampia siinä, että me ammuttaisiin ylipommilla Eurooppaa. Koska niin kuin mä kävin tuossa aikaisemmin läpi, niin esimerkiksi yksi suomalainen voi hyvin vastata jotain 15 tai jopa 20 tällaista köyhän maan asukasta, joka ei pystykään käyttämään resursseja tai muuta. Ja se lupi itse asiassa voi olla paljon isompikin. Mä heitän nämä suurin piirtein päästä ja käyttää verrokkina siitä, että mitä lukuja mä oon kuullut aikaisemmin, kun on verrattu esimerkiksi kiinalaista, mutta silloin ei ole verrattu kiinalaista sellaista, joka asuu jossain hökkelikylässä, jossa ei ole mitään, vaan verrattu kiinalaista, joka on ihan siinä niin yhteiskunnassa mukana kapitalismissa ja muussa. Mutta niin. Niin se olisi paljon tehokkaampaa, jos mä ammuttaisiin itseämme niin ylikansoituksen
ongelman suhteen. Ja kun vaikka puhutaan näistä suurista syntyvyysluvuista joissakin tietyissä maissa, niin taas ei haluta häiritä faktoilla omaa ajatusmaailmaa esimerkiksi siitä, että kuinka suuri kuolleisuus esimerkiksi on, kuinka suuri on lapsikuolleisuus, kuinka suuri on äitikuolleisuus myös, ja kuinka suuri on ylipäätänsä kuolleisuus sellaisessa paikassa. Ja sitten tietenkin, no Afrikaan liittyen vielä taas kerran, siis se, että Afrikka ei ole maa, Afrikka on tosiaan maanosa, mantere, ja siellä on sellaisia maita, joissa ylipäätänsä sen talouskasvu on paljon isompaa kuin mitä vaikkapa Euroopassa, monissa maissa siellä. Ja joka tapauksessa ei herätänyt faktoilla tätä ajattelua juttuja. Jos siis puhutaan, mutta sitten tässä on mietitelty kysymys vielä uudestaan, että tässä on sen tuomista ongelmista moderniin yhteiskuntaan. Mä puhuin hyvin globaalilla tasolla. No siis kyllähän me puhutaan modernista yhteiskunnasta. Modernissa yhteiskunnassa ylikansoitus ei voi olla ongelma tietyllä tavalla. Siis se, että se laskee niin paljon niin kuin automaattisesti, että rupeaa olemaan se keskiarvoinen lapsimäärä jopa alle yhden. Ja mä en oikeastaan tiedä. Mä en tiedä sitä, että pitäisikö sitä nostaa vai pitäisikö se olla tyytyväinen. Eli tietyllä tavalla se, että meillä on ylikansoitusongelma, ja vaikka siinä tulee hirveän paljon ongelmia, mitä esimerkiksi Japanissa nähdään, Japanissa on ihan älyttömän paljon ongelmia tämän suhteen, että siellä on syntyvyys todella alhaista ja todella iso eläkeväestö. Ja vielä se, Japanissa on vielä se, että siellähän on eläkeläiset ylipäätänsä, siellä eletään tosi vanhaksi, jolloin saadaan näitä ylijäämiskeski-ikään joku 75, joka on ihan älytön ja absurdi, ja synnytyssairaaloja suljetaan ja niin edespäin, koska ei synny ketään vuoden aikana, ei synny yhtäkään ihmistä, jossakin silleen aika isossakin kylässä. Et mä näkisin enemmänkin sen, että meillä on ongelmia siinä, että mitä me jaetaan resursseja, mitä resursseja yksittäiset ihmiset käyttää, kuin se, että meillä on liikaa ihmisiä. Eli mun mielestä me pystytään paljon nopeammin hoitamaan asiaa sitä kautta modernissakin yhteiskunnassa. Ja se, mitä se hoidetaan, mä en itse koskaan lähde siitä, että no yksilöiden pitäisi tehdä tätä ja tätä ja tätä. Se on mun mielestä turhaa poliittista väinkäymistä. Siis okei, siihenkin voi käyttää energiaa, siihen hyvä käyttää energiaa, mutta mä näen, että se on vitun hidasta ja siinä ei oikein tapahdu mitään. Kun taas sitten, että jos me lähdetään yrityksen kautta liikkeelle, jos me lähdetään lainsäädännön kautta liikkeelle, niin se on huomattavasti nopeampaa. Jos me lähdetään verotuksen kautta liikkeelle, mitä tahansa. Mutta siis sen ison ongelma on se, että meillä on globaalisti niin paskaa politiikkaa. Eli siis se, että kukaan ei pysty lähteä tekemään mitään, koska sitten kukaan ei sitoutuu kaikki tähän. Jonkun takia Euroopan unioni on helvetin hyvä asia. Ja jos mietitään ihan globaalisti, että me ollaan kaikki yhdellä maapallolla ja meidän pitää tehdä päätöksiä, että koskettaa kaikkia, että tekee parempia asioita kaikille ja niin edespäin, niin on ihan älyttömän tehokasta ja hyvä asia, että meillä on minkäännäköisiä tosi vahvoja liittoja keskenään, jonka kautta me voidaan saada jotain järkeviä päätöksiä läpi. Niin, mutta käyrät kurkut ja vittu saatana. Ja sitten taas, jos haluaa taas olla kattamatta kokonaisuuksia ollenkaan ja puuttua suurin piirtein Tommy Ushanovin puhumista suurista kaalihuijauksista, niin se on tietenkin vähän vaikeampaa. Mulle itselle tulee hyvin paljon hyviä muutoksia, mitä on tullut Euroopan unionin päätöksissä. Ja niinkin triviaali asia esimerkiksi se, että hirveän suuri painostus siitä, että yhdet latauskaapelit käy kaikkiin kännyköihin ja kaikkea tämmöisiä asioita, joka mä en näe mitään haitallista siinä. Versus se, että joka ikisellä kännykällä on eri laturi, joka lisää hirveän määrän ihan niin kuin turhaa jätettä, koska siis sillä, että sä hankit uuden kännykän, niin okei, tää on aikaisempi laturi, eikä mä heitä sen roskiin, mä en tee sen mitään tyyppisesti. Mä itse muista, mitä sillä päätöksellä menee, mutta muistan, että siinä oli joku siirtymäaika ja voimassa olla aika jotain muuta tällaista.
Mutta semmoisena, että niinku, jos me nyt jätetään metodit tai muut omaksi ongelmaksi ja pohdinnan aiheeksi, niin elintarvikkeiden käyttöön tai elintarvikkeiden käytön sääntely, ja, tai sääntely siis silleen, että jotenkin sitä kontrolloidaan, että minkälaisia elintarvikkeita käytetään ja kuinka paljon. Ja kun joku ymmärtää tämän väkisenkin väärin, että me puhumme jostain semmoisesta, että meillä on joku kommunistinen valtio, niin ei, vaan puhutaan esimerkiksi siitä, että mietitään verotusta jonkin tiettyjen asian suhteen, tai sitten vaikka kansalaisliike, joku sipsikalja vegaani, joku tämän tyyppinen liike, tai mikä tahansa, siis joku joka niin kuin saa ihmisiä käyttämään vähemmän jotain elintarvikkeita, jotka kuluttaa hyvin paljon niin kuin resursseja kokonaiskuvassa. Toinen on sitten tietenkin infrastruktuuri, se, että miten me liikutaan, se, että minkälaisia taloja meillä on esimerkiksi jossain Suomen kaltaisessa maassa, missä meidän pitää käyttää hyvin paljon lämmitystä, niin voidaanko me tehdä sitä jotenkin järkevämmäksi? Sitähän on tehty aika paljon järkevämmäksi. Suomessa on ihan älyttömän hyvää rakennusteknologiaa. Suomessa osataan tehdä oikeasti todella hyviä taloja, jotka pystyy hyvin pitämään lämpöä sisällä. Ja myös kaikkia varaavia takkoja ja kaikkea tämän tyyppisiä. Okei, totta kai sitä on myös tehty Norjassa. Käsitteeksi Norjassa osataan tehdä kaikista parhaimpia varaavia takkoja tai muuta. Näin mä oon kuullut. En ole varmistanut sen. Mutta kaikki tämän tyyppinen asia. Sähköautot tietenkin, hybridiautot, paljon enemmän mun mielestä pyöräilyn lisääminen, kaikki siihen liittyvä infrastruktuurin lisääminen, se, että pyöräily ylipäätänsä on mahdollista ja turvallista. Joo. Sitten tietenkin tähän liittyy sellaisia asioita, mikä jakaa varsinkin Suomessa paljon kansaa erillään, eli se, että kuinka tiiviisti asutaan. Me ei tässä kysymyksenä vaan leijumaan sinällään, ja saatte itse miettiä sitä. Mä en sano mihinkään suuntaan tai toiseen. Mä sanoin sitä vaan sen kysymyksenä, että kuinka tiiviisti asutaan. Ja sitten tietenkin kaikki mahdollinen ylimääräinen, mitä meillä on. Ja tähän menee esimerkiksi sotateollisuus, kaikki tämän tyyppiset asiat, mihin me käytetään ihan hirveät määrät resursseja. Mutta sitten siinä on tietenkin se, että mä tunnistan sen, että meillä on pakko olla jonkunnäköistä. Siis tällä hetkellä meillä on pakko olla armeijoita, meillä on pakko olla sotilaallista vallankäyttöä. Siis mä ajattelen näin. Mä tiedän, että tästä ollaan hyvin erimielisiä, mutta mulla on tällainen näkemys. Koska jotkut valtiot ja jotain tiettyjä asioita on, jotka ei halua pelata kovin kiltisti, niin voimaan on vaikea vastata pasifismilla. Eli siis, mutta sitten samaan aikaan tämmöinen, vittu, tämä on tämmöinen, mitä mä en olisi halunnut avata laatikkona. Olisi minulla vaan hiljaa. Okei, laitan nyt toi pointti sille. Niin kenenkään ei tarvitse kirjoitella hirveitä paasauksia siitä. Mun piti joku vielä nostaa. Toi sotilaskoneista mun pointti ei ole mikään iso, mutta se liittyy ehkä semmoiseen isompaan kuvaan, että meillä on ikään kuin tämmöistä turhaa teknologiaa, tai ei teknologiaa, mutta siis turhaa resurssien haaskausta, joka ei oikein millään järkevällä tavalla kanavoidu mihinkään, ja on olemassa vain tilanteiden pakosta. Tai enemmän, siis olosuhteet enemmän pakosta. Niin siis tietenkin sitten energian tuotanto, uusiutumaton, missä suhteessa me voidaan käyttää uusiutumattomia ja missä suhteessa voidaan käyttää uusiutuvia. Hyvin iso kiire meillä on uusiutumien suhteen, ottaa huomioon uusiutumattomien ehtymisen ja myös sen, että minkälaisia vaikutuksia ne aiheuttaa. Ja mä oon sanonut monta kertaa, vaikka minkä tahansa sorttinen denialisti ilmastonmuutoksen suhteen, niin yksi fakta, mikä semmoisenkin idiotin on pakko myöntää, on se, että ne on uusiutumattomia ja niitä ei ole loputtomasti, ja me ei voida perustaa koko meidän energiataloutta niihin, koska se on mahdotonta, koska sitä ei yksinkertaisesti riitä. Plus sitten se, että esimerkiksi mietitään öljyä, niin sillä on vähän järkevämpiäkin käyttöä kuin energiaan suoraan, niin kuin sitä nyt käytetäänkin tietenkin esimerkiksi autoihin, kaikkea tällaisia asioita. Mutta sitten tietenkin kivihiili ja kaikki tämän tyyppistä asioita. Tietenkään siihen ei ole ratkaisu
sellaiset uusiutuvat asiat, kuten vaikkapa puu, niin kuin puu ylipäätänsä. Puutakin voidaan käyttää niin kuin energiatuotannossa, mutta siihen liittyy semmoisia ongelmia, että se on... No okei, sitten ehkä semmoinen ilmastodenialisti voi hyväksyä täysin se, että puuta käytetään, koska jos ei usko, että ihmisellä on minkäännäköistä vaikutusta ilmastoon, niin voi ehkä sitä ajatella, että no voidaan sitten polttaa kaikki puut, mutta ehkä siinäkin on vähän sitten ongelmia. Ja tietenkin ydinvoima on hyvä vastaus tällä hetkellä. Ja juurikin tässä siirtymävaiheessa, missä ollaan siirtymässä uusiutuviin, niin ydinvoiman lisääminen versus, että me poltetaan kivihiiltä tai poltetaan vaikka niitä puitakaan tai turvettakaan ehkä. No en mä tiedä, turve... Siihen liittyy paljon ongelmia, mutta mä en nyt osaa ehkä suoralta kädeltä tuomita sitä, että onko se niin kuin kokonaisuudessaan, että jos sitä miettii. Siis silleen, että jos turven käyttöä vertaa kivihiileen, jos turven käyttöä vertaa, no en mä tiedä, mihin tahansa maakaasua tällaisia. Se, niin kuin siis, mulla ei ole niin täydellistä kokonaiskuvaa siitä, koska en ole mitenkään opiskellut joka päivä niitä asioita siihen, että mikä on maakaasuvaikutus ja miten, kun sitten tehdään näin ja näin ja näin ja näin. Ja sitten tämä ja tämä asia ja ponnekaasua ja bla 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 joka puolella. Energiateknologia on aika iso aihe ollut, varsinkin jos puhutaan yksityiskohdista. Joo, nämä asiat. Ja siis nämä kaikki linkittyy tietenkin ylikansoitukseen, koska mitä enemmän ihmisiä, sen enemmän tarvitsee jotain energiaa. Mutta mun mielestä on helpompi tehdä ne asiat, mitkä vaikuttavat ylikansoitukseen, eli semmoiset positiiviset asiat, kuten ihan ehkäisyn niin kuin, tavalla tai toisella. Maksuton ehkäisy, halvempaa ehkäisyä, valistus, ehkäisyn mahdollistaminen, paremmat ehkäisymenetelmät, mitä tahansa. Kaikkea tällaisia asioita. Mutta mä en ole varma sitten niin kuin mistään muusta suorasta keinosta vaikuttaa ylikansoitukseen. Ei jää ainakaan itseltä tunnina. Muuta kuin sitten jo silleen, että joo, hei, me voitaisiin vaan tappaa ihmisiä tai jotain muuta silleen, ei. Tai välillisesti tappaa silleen, että joo, mitäs kielletään jonkun tietyn maan oikeudet käyttää niitä resursseja. Että mitäs me vaan otetaan kaikki resurssit jostain maasta, otetaan se meille länkkäreille ja jätetään ne niin kuin ilmoja ja sitten ne voisivat vaan niin kuolla pois sieltä maasta. Ja otetaan nyt yli vielä armeijaa, voi olla sellainen väkisin resurssit. Niin, ei kuulosta kovin hauskalta ideolta. Mä toivottavasti mä käsittelin ylikansoitukseen liittyvät asiat, mutta tämä on vähän se, että ainakaan mun päässä, niin ylikansoitukseen liittyvät ongelmat, ratkaisut ja muut, niin liittyy loppujen lopuksi hyvin vähän siihen, että me suoranaisesti otetaan kantaa siihen ylikansoitukseen tai suoranaisesti tehdään jotain. Siis joo, tietenkin nyt mä mietin, mitä mun on mainita. Siis monesti otetaan esille esimerkiksi Kiinan yhden lapsen politiikka, mutta mun mielestä ne ongelmat, mitä se aiheuttaa, on paljon suuremmat kuin ne mahdolliset positiiviset asiat, mitä siihen liittyy. Ja se, että jos on hyvinvointiyhteiskunta, mitä hyvinvoimammaksi se yhteiskunta tulee, niin se niin kuin, vähän niin kuin automaattisesti ratkaisee sitä ongelmaa. Ja mun mielestä mä pystyn hyvin perustelemaan tämän näkemyksen niillä tilastoilla, mitä mun löytyy. Eli jos katsotaan kehittyneiden maiden tilastoja, verrattuna kehittyvien maiden tilastoihin, katsotaan lapsisyntyvyyttä, niin mun mielestä me nähdään aika hyvät trendit siellä, että mitä se kehittyy. Tietenkin myös kehittynyt maa, hyvinvoiva maa ja hyvinvointiyhteiskunta tämmöinen pystyy myös lisäämään syntyvyyttä. Ja sanotaan, että jossain Suomessakin se syntyvyys olisi aika varmasti paljon alhaisempi, jos meiltä puuttuisi tiettyjä rakenteita. Meiltä puuttuisi esimerkiksi lapsilisät tai meiltä puuttuisi toisaalta jos mietitään jotain tällaisia neuvoloita, äitiyspakkauksia, tämän tyyppisiä asioita, ne ehkä sinällään mun mielestä ehkä syntyvyyteen liittyy. Tai ehkä sillä tavalla, että jotenkin on turvallinen olo, että hei mä voin synnyttää ja mä luotan siihen, että ei ole katastrofi mulle. Että ehkä tämän tyyppiset ajatukset ja muut, jos niitä pystyy millään tavalla höllentämään, niin se varmasti voisin kokea, että se lisää syntyvyyttä. Koska siis yksi, mikä vähentää tällä hetkellä syntyvyyttä hyvin paljon tällaisissa maissa, on siis se, että ihmisillä on kiire ja ihmiset ei näe enää niin kauheasti pointtia siinä edes myöskään, että synnytetään.
Ja se, että sillä on niin paljon vaikutuksia sun urakehitykseen. Ja sehän on se kaikista aika niin kuin tosi painava syy. Eli joku on niin kuin, koska yleensä jos mietitään sitä kaavaa, että miten joku lähtee työelämään, jos puhutaan tämmöisestä vielä kiireistä ihmisestä, niin se lähtee koulutuksen kautta töihin, josta se etenee. Ja jos se pitää yhtäkkiä tämmöisen paussin, että se synnyttää, niin se on niin kuin suora stoppi siihen. Se joku voi lopettaa koko etenemiskehityksen tai vähintään hidastaa sitä hyvin paljon. Mutta mä rupean paasaa ihan liikaa jostain asiasta, millä mitään pointtia välttämättä menee vähän niin kuin eri asiaan kuin ylikansoituksesta puhumiseen, mutta näin. Tuokaa esille, jos multa jäi selkeästi tuomatta esille jotain tiettyjä pointteja liittyen ylikansoitukseen ja siihen, että olisiko kenties ollutkin jotain asiat, mitä mä en käsitellä, jotka voisi selkeästi hoitaa sitä ongelmaa, ja ne toivat ne ehdotukset tai jotain muita kuin hei, että aiheuttaa kansanmurhaa tai jotain muita tämän tyyppisiä asioita. Eli jo positiivisuuden kautta. Mä en tiedä, mitä oli. Mä en tiedä. Mä oon väsynyt. Mä pyykkitupaan. Pyykit valmiin. Hei, hei!